Moi, se on Jevgeni ja täällä tänään mun kanssa on Kupari Kettu, videobloggaa ja kattokaa sen kanava tosta alta. Ja tänään me tullaan puhumaan siitä, että miten tehdä hyvä ensivaikutelma. Tullaan jakamaan 10 tai joku määrä keinoja hyvän ensivaikutelman tekemiseen. Let's go! Eka semmonen temppu, mitä mä käytän tosi paljon, jotta mä varmistan, että tulee hyvä vaikutelma, niin mä lähestyn ihmistä jo vähän niinku olettaen. Mä ajattelen, että se ihminen on mun tosi hyvä pitkäaikainen ystävä. Minkä takia? No sen takia, koska hyvin ystäviähän me suhtaudutaan tosi luonnollisesti, tosi myönteisesti. Ja kun mä teen tämmösen pienen itsensä puijaamistempun, että mä oletan, että se ihminen on mun hyvä ystävä, niin se jollain tavalla näkyy mun tavallaan suhtautumisessa. Mun kehonkieli on avointa, hyväksyvää, myönteistä. Ja kokeile, tää toimii yllättävän hyvin. Toinen temppu, mitä mä käytän, koska asioiden tekeminen kylmiltään on aika vaikeeta. Ja kun mä oon menossa johonkin tärkeäseen tapaamiseen, missä mä haluan, että mä onnistun tekemään hyvän ensivaikutelman, niin mä otan vähän lämpöä. Mä harjoittelen, että mä välissä pysähdyn vaikkapa ostamaan kioskilta jotain pientä, ja mä heitän jotain pientä läppää se myyjän kanssa, että hei kiitos, joo mä otan kuitin, hei kiva päivä ulkona, mikä meininki, jolloin mä saan semmosen sosiaalisen meiningin päälle, ja on paljon itsevarmempi tullessani sit siihen tärkeeseen tilanteeseen. Sitten vielä yksi pointti on semmonen omien myönteisten eleiden ylikorostaminen siinä ensivaikutelmatilanteessa. Koska jos on vähänkin jännittävä tilanne, niin me helposti huomaamatta vähän niin kuin vetäydytään. Ja vaikka me kuviteltaisiin, että me hymyillään ja ollaan iloisia ja ollaan avoimia, niin se jännittävässä tilanteessa se saattaa olla paljon pienempää, paljon näkymättömämpää se myönteisyys kuin mitä itsestä tuntuu. Ja sen takia, kun mä tapaan jonkun vaikka tärkeän ihmisen, niin mä vähän ylikorostan sitä omaa myönteisyyttä, sitä iloisuutta. Moi, mikä meininki! Ja sillä tavalla mä vähän niinku varmistan sen, että mä varmasti välitän semmoista hyvää fibaa, hyvää energiaa. Ja vaikka se menisikin vähän yli, niin tosi harvoin kukaan ottaa sitä mitenkään huonosti. Ihmiset tykkää siitä, että ihmiset on myönteisiä. Eli siinä ei hävi mitään, vaikka onkin vähän semmoinen jee jee iloinen tyyppi. Se toimii. Erittäin hyvä vinkki, mitä voitte tehdä kotioloissa, on se, että te aktivoitte sen kehon viestittämään hyviä signaaleja näille ihmisille, ketä te tulette päivän aikana kohtaamaan. Puhutaan ryhdistä. Et jos me ollaan tällä lailla, niin se automaattisesti ohjelmoi meidän mieltä olemaan vähän alakuloinen ja masentunut. Työntekää rinta ulos, ei hartioita taakse, koska ei tää ole ryhdikäs. Rinta ulos, niin hartiat menee automaattisesti sille oikealle paikalle. Sitten jos ette tiedä tätä, niin meidän kasvoissakin on todella monia lihaksia. Ja niitäkin voi aktivoida ja jumpata. Eli menkää peilin eteen ja supistakaa naama niin pieneksi kaikki silmät ja kulmat ja suu ja niin pieneksi kuin pystyy. Ja sit hirveen isoksi. Niin isoksi kuin pystyy. Sitten pieneksi. Ja isoksi ja pieneksi. Mä tiedän, että tää näyttää tosi sekopäätä, mutta isoksi ja pieneksi ja isoksi. Niin se aktivoi näitä naaman lihaksia, sinne menee verta, aineenvaihduntaa, se rentouttaa. Niin kun te kohtaatte vaikka työnantajan tai kavereita tai ketä kohtaattekaan päivänne aikana, niin teidän kasvot on automaattisesti paljon vastaanottavaisemmat ja rennommat. Tuli mieleen vielä yksi tämmönen tosi hyvä tekniikka. Silloin kun mä meen esittäytymään jollekin ihmiselle, niin mä laitan itseni olettamaan, että se ihminen haluaa tavata mut. Että se on ihan innoissaan siitä, että Jevgeni on mestoilla ja on tapaamassa sitä. Koska vaikka toi onkin tommonen itsensä puijaamistekniikka, niin se jotenkin auttaa mua viestittämään semmoista itsevarmuutta siinä tilanteessa. Kun mä ajattelen, että hei, se ihminen on ihan innoissaan musta. Ja vaikka mä tavallaan tiedän, että se ei ookaan,
niin oman mielensä huiputtaminen, meidän mieli, ei oo niin viisas, se ei oo niin älykäs, että se tajuais kaikkia. Ja tämmöisillä pienillä keinoilla me voidaan lisätä omaa itsevarmuutta, ja itsevarmuuden lisääntyminen taas vaikuttaa siihen, että me pystytään olemaan paljon paremmin siinä, paljon vakuuttavammin, paljon myönteisemmin siinä tutustumistilanteessa. Kaikki naiskatsojat erityisesti, kuunnelkaapa tarkasti. Sillä on väliä, miten te pukeudutte ja mitä vaatteita te käytätte. Jos teillä on ihan äärettömän kireät housut jalassa, niin se näkyy naamasta. Eli kun te lähdette kaupungille tai juhlimaan, niin sen sijaan, että te nyt ujuttautuisitte siihen hirvittävän tiukkaan vaatteeseen, niin valitkaa sellainen vaate ja mekko, hame, mikä on mukava teidän päällä. Tietysti trendikäs, joo, mutta se mukavuus näkyy oikeasti todella pitkälle. Tämän päivän maailma on hyvin pinnallinen ja meitä naisia erityisesti pommitetaan koko ajan erilaisilla vaatimuksilla, mutta jos vaan pystytte, niin älkää välittäkö näistä asioista. Olkaa luonnollisia, olkaa niinku mukavasti omissa nahoissanne. Me riitetään sellaisena kuin me ollaan. Todellakin. Yes. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli iloa, hyötyä, apua ja niin edespäin. Tilaa meidän kanavat, me tehdään tosi hyviä juttuja. Linkit on tossa alhaalla tai päällä, mihin laitetaankaan. Ja kiitos, se on. Moi moi!